Onko talven suuri? Täällä on voimaa ainakin, sanotaan näin. Joo. Oliko se siinä jo? Vieläkö haluat ottaa pakkia? Ota, jos siltä tuntuu. No niin, sinne mennään. Joo. Sitten tullaan takaisin. Taas mennä. Tässä tulee ihan hiki. Noniin. Sitten taas tullaan tänne. Taito laji. Eikö siinä jo? Sä oot siinä jo. Vielä lähetään. Nyt on lähe... Eikö jarruta vähän siinä, kun se, siellä kun se vie, anna sen vapaasti vie. Vähän puristut hanskan. Se on pitempi matka, se väsyy sit, kun siellä... Ei, kun sille pitää antaa vastusta vähän siihen. Taistellaan. Mitenköhän tuossa käy? En tiedä, mutta ei anna helposti.